Tulevaisuuden työtila on varmasti mahdollisimman monipuolinen, joka tarkoittaa sitä, että meillä ei ehkä ole isoja konttoreita. Meillä voi olla niin kuin pienempi ikään kuin yhteinen tila ja sitten meillä voi olla ikään kuin satelliitteina erilaisia muita tiloja. Mä luulen, että se on yksi. No mä luulen, että tulevaisuuden haaste on myös ehkä sellainen, että miten me tehdään tämmöistä niin kuin syvää ajattelutyötä vaativaa työtä tällä hetkellä, koska maailma on aika niin kuin hektinen ja nopea ja me niin kuin tartutaan hirveän nopeasti asioihin. Ja mä luulen, että se tilan pitäisi jotenkin auttaa meitä siinä, että me pystyttäisiin tekemään tämmöistä syvää työtä, joka vaatii hiljaisuutta ja ajattelua. Ja sitten toisaalta on se toinen puoli, joka on tämmöistä nopeata mahdollisuuksiin tarttumista, mutta se tila ei voi olla samanlainen ehkä niille kahdelle työlle. Tämän paikan henki on, ja toivon, että se henki tosiaan siirtyy myös uusiin tiloihin, niin musta henki on ollut tämmöinen hyvin niin kuin joustava tapa tehdä töitä omassa tahdissa. Ehkä myös vähän semmoinen niin kuin vapaa tapa ajatella sitä, että mitä on perinteinen konsultti niin kuin roolina. Ja sitten tietysti tässä on aika erilaisia tiloja myös, että olisi vähän silleen, niin kuin kotonakin on vähän erilaisia huoneita, niin on vähän semmoisia eri fiilis. Niin kuin tiloja. Pitäisi olla hiljaista tilaa, pitäisi olla semmoista tilaa, missä voi kommunikoida, keskustella, vaihtaa ajatuksia, heittää ideoita ja muuta sellaista, että sitä me on tänne yritetty niin kuin luoda. Mutta mä luulen, että jotenkin se niin kuin tiivistyy johonkin semmoiseen ajatukseen, mikä meidän nimeenkin liittyy. Eli tavallaan se, että ollaan niin kuin, että asialliset hommat hoidetaan, muuten voidaan olla niin kuin ollaan. Eli että ei leikitä niin kuin hienoa toimistoa, vaan tehdään niin kuin hyvää työtä. Mä luulen, että hyvällä yrityksellä on aina omat tilat. Se on vähän sama juttu kuin perheellä on niin kuin koti. Että sulla on niin kuin joku tukipiste, minne sä keräännyt ja lähdet. Ja mä luulen, että se on yrityksen niin kuin olemassaolo ja identiteetin näkökulmasta tärkeää. Että se paikka ei ole yhdentekevä asia. Samanaikaisesti lisääntyy tietenkin se, että me tehdään paljon etätyötä. Sitä todennäköisesti ei enää kutsuta kohta toivottavasti etätyöksi, vaan työ on työtä ja sitä tehdään niin kuin sopivimmassa mahdollisessa paikassa juuri tänään. Mutta se yhteinen tila luo kuitenkin sen mahdollisuuden jakaa asioita semmoisessa omassa turvallisessa ympäristössä, mikä mun mielestä on todella tärkeää. Ja se totta kai pyritään siirtämään sinne ja ne tilat on vähän erilaiset ja ehkä se on ollut tarkoituksellista, että nyt haetaan vähän niin kuin erityyppistä tilaa, että ei yritetä toistaa jotain samaa kaavaa, vaan nyt tehdään se niin kuin omalla hengellä se uusi tila, joka on hyvin erilainen. Et mä luulen, että semmoinen, että jos joku asia on onnistunut, niin sen tavallaan, jos sä yrität niin kuin kopioida sen ja siirtää sen, niin se ei ole ehkä niin kuin paras mahdollinen tapa muuttua tai edetä tai muuta. Et paras tapa muuttua on se, että hyvä, sitten mennään vähän erilaisia ja katsotaan, mitä me siellä saadaan aikaiseksi.